Pesäpallon peruslyönti lähtee ristiaskelilla, jonka jälkeen lantio työntyy eteenpäin, ylävartalo toimii ikään kuin vipuvartena, kädet suoristuvat, joiden jatkona oleva maila lyö todella lujaa palloa. Näin saavutamme maksimaalisen suorituksen. Ensimmäisen harjoituslyönnin lyö Sampo. 174-senttinen yli 400-kiloinen urheilija nuorukainen, jonka perhe muuten ei ikinä ole osannut yhtään mitään. Suorituksen helpottamiseksi annan Sammolle todella naurettavan helpon tolppasyötön. Ja kuten saatoimme arvata, suoritus epäonnistui. Seuraavan suoritusnäytteen antaa meille Niko Ström, yli 194-senttinen 83-kiloinen urheilija jätti, jonka isä on muuten Suomen olympiakomitean kamreeri. Minä annan todella pahan kierrepallon. Niko, voit lyödä todella lujaa. Väärä. Pojat, tulkaapas tänne! Hyvää viikonloppua! Hyvää viikonloppua! Sampo, Joo. keräät räpylät, mailat, pallot välinekoriin, pistät pääni päällimmäiseksi ja jätät opettajan huoneen oven viereen. Onko kysyttävä? Mitäs me tehdään tolle torsolle? Se voidaan jättää harakoille. Tarviiks mun käydä suihkussa, kun mä en oo hionnut yhtään? Ei tarvitse.